Moi, ja oikein hyvää huomenta. Mä ajattelin tänään kokeilla kokkailla jotain erikoista sunnuntai-aamun brunssin kunniaksi. Mä oon aikamoinen herkuttelija ollut. Pakko myöntää, että tuolla taustalla näkyy vohvelirauta ja smoothie-kone. Ne on aika kovassa käytössä. Vohvelit. Mä oon löytänyt niin kuin ne nyt tässä viimeisen puolen vuoden aikana ihan uudella tavalla. Vohvelit best. Mutta eilen illalla mä kävin kaupassa hakemassa pari pientä juttua. Ja siellä oli 50% alennuksessa 700 grammaa tämmöistä Skogaholmin limppua, joka on ilmeisesti joku ruotsalainen, herkullinen, mehevä, klassikko leipä. Muistuttaa hyvin paljon kyllä ranskan leipää, mutta siinä on semmoinen pienen pieni semmoinen maku, mikä on perus limpussa, jos ostat. Mutta pointti on kuitenkin se, että tää oli 50%, koska tää menee tänään vanhaksi, eli alkaa olemaan pikkuhiljaa jo kuivaa. Tää oli kyllä poikkeuksellisen pehmeätä. Mutta kuitenkin mä sain sitten idean siitä, että hei, ennen kuin mä heitän pakkasen sitä pahojen päivien varalle, niin mä voisin kokeilla tehdä köyhiä ritareita. Mä en oo jostain syystä koskaan mun lapsuudessani oikein nautiskellut köyhiä ritareita. Meillä ei koskaan tehty niitä. Ja mä oikein yritin asiaa miettiä, niin mun elämäni aikana olen ehkä kerran syönyt semmosia autenttisia, kotona tehtyjä, köyhiä ritareita. Ja tää oli nyt täydellinen tilaisuus kokeilla tehdä niitä itse ja katsoa millaista se on. Koska kyseessä on loppujen lopuksi tosi simppeli ruoka. Köyhien ritareiden historia ilmeisesti ulottuu antiikin Rooman aikoihin ja muun muassa 1300-luvulla Windsorin linnassa eläköityneet ritarit, jotka oli elänyt semmoista aatelista elämää, korkeavarallisuuden elämää, ja sitten kun oli eläköitynyt, niille ei periaatteessa enää ollut rahaa mihinkään, niin ne silti halusi pitää kiinni niistä jostain pienistä luksusasioista, mitä ne oli silloin hyvinä päivinä niin sanotusti nautiskellut, ja he muun muassa teki köyhiä ritareita, ilmeisesti tämä nimi juontaa juurensa siihen. Aika mielenkiintoinen historia tällaisella, ehkä aika arkisellakin herkulla, mitä monet syö aamupalaksi, välipalaksi tai iltapalaksi. Ja tänään lähdetään kokeilemaan, millaista on tehdä köyhiä ritareita ja onko ne niin hyviä, kun moni antaa aina ymmärtää. Koska siitä hyvin usein puhutaan, että ne on parasta ikinä. Lähdetään kokeilemaan. Raaka-aineet, mitä tähän tarvii, on hyvin yksinkertaiset. Tähän suositellaan käytettäväksi kuivahtanutta ja semmoista leipää, mitä ei muuten ehkä tulisi syötyä. Jos teillä pyörii siellä kaappien pohjalla joku leipäpaketti, missä on muutama päivä sitten ollut se vanhenemispäivän merkintä, niin leipähän ei varsinaisesti miksikään mene, niin kannattaa katsoa se läpi ja sen voi sitten ehkä tarvittaessa käyttää vaikkapa köyhiin ritareihin. Monet suomalaiset monien reseptisivujen perusteella myös käyttää paljon pullapitkoa. Tähän pullapitko on kyllä hyvä, voisin kuvitella, että se on semmoinen sopiva makea, ja sitten kun sen tekee tuossa pannulla, niin siitä tulee vielä super makea. Mutta nyt mennään tuommoisella Skogaholmin limpulla, koska se oli menossa hävikkiin ja pelastin sen ja nyt on täydellinen tilaisuus kokeilla köyhiä ritareita. Resepti oli siis tosi simppeli. Tähän tarvitaan tämän lisäksi yksi kananmuna tai kaksi, jos teet on paljon syömässä, ja sitten tilkkamaitoa, vähän sokeria ja vaniljasokeria. Eli noi ainekset sekoitellaan keskenään, leipä dipataan siellä, heitetään pannulle öljyyn tai rasvaan. Tänään käytetään ihan perinteistä voita. Paistellaan siinä niin, että se tulee semmoinen kullanrapea pinta. Laitetaan lautaselle, päälle vähän hilloa, kermavaahtoa tai jäätelöä. Ja nautitaan. Ruvetaan herkuttelemaan. Käytin mikrofonitelineenä mun koirien pikkuluuta. Koirat on tällä hetkellä muuten mökillä, jonka takia täällä on hiljasta. Niin mä vähän niinku nautiskelen täällä. Daddy time. Otetaan yksi kananmuna. Yksi varmaan riittää mulle. Testis tää TikTokista opittu lifehacki. Tän pitäisi olla siistein tapa saada kananmuna. No ei kyllä ollut kovin siisti tänne. No, sain ne sieltä ihan hyvin. Pöräys maitoa. Rikotaan siis rakenne. Otetaan taas vähän vaniljasokeria. Mitään suuria niin kuin määrätietoja ei netissä sille ollut. Joo, yksi teelusikallinen ripaus ja niin poispäin. Joten kuunnellaan sydäntämme ja tehdään ripaus. Ne on sekasin. Alkuvalmistelut ovat siinä. Ei muuta kuin leipiä tonne ja otetaan vähän voita pannulle. Tänkin ruoan voisi kyllä tehdä tuossa vohveliraudassa. Sitten tulisi varmaan aika hyvä. Noin. Toi halutaan kuumaksi. Ja nyt ruvetaan dippailemaan leipiä tänne. Tämä on myös varmaan hyvä keino saada niitä tylsiä kantapaloja käytettyä, mitä moni ihminen pelkää jostain syystä. Et pyöräytetään toi tuolla, toi leipä. Otetaan, että toi kuumenee toi voi tossa vielä. Siinä kun ne nyt paistuu, niin on hyvä hetki kaivellaan jo meidän päälliset valmiiksi esiin. Ja mut löytyy täältä. Täältä löytyy ainakin klassikko, eli lättyhillo parasta. Siinä on omenaa ja mansikkaa. Mulla olisi täällä itse tehtyä kuusenkerkkäsiirappia. Me voitais sitä kokeilla. Kuulkaa, mullahan on pakastimessa täällä jäätelöä, olisiko? Oh,
ui, se rupee olemaan. Vielä hetki tuossa tekeytyä. Tässä on aika hyvin just kolme. Kolme on varmaan ihan riittävä tämmönen hiilarimättö startti tähän päivään. Että tällaista ei nyt ehkä ihan joka päivä, mutta kyllähän nyt elämässä saa välillä vähän herkutella. Nyt alkaa nousee vähän savua. Käännetään. Joo, kyllä, kyllä. Juu, näyttää muuten täydelliseltä. Nyt näyttää siltä kuin kaikissa internetin kuvissa. Tää on se mitä me halutaan, tää rapea pinta tässä. Kyllä. Nyt on valmis. Tää on noin kaksi tohon sivuun ja kokeillaan tän yhden kanssa jotain yllättäviä käänteitä. Oh. Nyt on ensimmäistä kertaa testissä. Mä pyöräytin vielä yhden puolikkaan tommosen, että sain pyyhittyä sieltä kipon pohjalta loput munamaitohässäkät ja tuoksuu kyllä hyvälle. Ensi puraisu köyhistä ritareista. Yksi tommonen kuusenkerkkäsiirappiversio ensin. Tämä mä halusin kokeilla, koska mä olin ymmärtänyt, että vahterasiirappi toimisi myös tosi hyvin tän kanssa. Oh, tää maistuu just sillä, kun mä ajattelin. Miten niin yksinkertainen voi olla niin kaunista? Mä en ymmärrä. Kysymys kuuluu, miksi mä en aikaisemmin tehnyt näitä. Okei, yksi jätskillä hillolla. Tää on varmaan bängeli. Mä en tiedä, miksi mun lapsuudessa ei ollut ikinä köyhiä ritareita, mutta herran jumala. Fantastinen setti. Niin helppo ja nopea tehdä. Vähemmän vaivaa kuin lettujen paistamisessa. Tuntuu, että sitä lettutaikinaa tulee nähdä sikana ja sit sitä saa olla tuossa puoli tuntia ihmettelemässä, kääntelemässä ja vääntelemässä. Nämä oli paljon nopeampia ja kätevämpiä. Ja saa just sopivasti ton kolme. Kolme duunattua tosta. Kolme isoa leipää. Se on muuten varma, että tästä edes, kun olen kaupassa ja katselen jotain hävikkijuttuja tai punalavutettuja tuotteita, niin tulen katsomaan kuivaa vanhaa ranskanleipän limppua tai tällaista limppua ihan eri tavoin kuin aina ennen. Tai pullalimppua tai semmoista pullapitkoa. Koska nyt mä tiedän, että mä voin vääntää sitten tällaista. Tästä tulee varmaan hyvä, vaikka se heittää sitten pakkaseen. Ottaa sieltä aina aamulla muutaman sulamaan tuohon huoneen lämpöön. Ja sitten puuhastelee sinne ne aamujutut ja rupeaa aamupalan tai brunssin tekoon ja sitten heittää tuohon munamaitoseokseen ja boom, pannulle. Niin mä varmaan kuulkaan joudun käyttämään tämän mun lopun 700 jotain grammaa tätä limppua. Aivan siis ihan sika hyvä. Mitä ihmettä? Mun sunnuntai-aamut on tästä eteenpäin nyt päätetty. Mitä silloin syödään? No syödään näitä. Monissa resepteissä myös suositeltiin laittamaan kanelia ja sokeria esimerkiksi kun ne tulee pannulta, niin ripottelee päälle. Mä en ole varsinaisesti mikään kanelin ystävä, niin mä en uskaltanut edes sitä laittaa tähän. Moni myös laittoi tuohon munamaitoseokseen sitä kanelia. Mut mä en itse välitä siitä, mut se voisi olla kyllä aika kiva. Sokeri ja kaneli, kun ne sulaa, niin sit tulee aika kiva makuinen makuelämys. Mut mua kiinnostaisi kuulla teille semmoset niinku top 1 vinkit. Miten tehdään ihan täydellisiä köyhiä ritareita. Mitä lisukkeita niiden kanssa, onko jotain muuta, millä te olette tavallaan vienyt sen uudelle tasolle. Ja mikä vaikka leipä tai pullapitko sopii teidän mielestä parhaiten. Mä tuun varmasti kokeilemaan niitä. Jättäkää kommentteja alas. Jos tykkäsitte tästä aamupalan vinkistä, niin heittäkää videolle myös yläpeukku, kommentoikaa ja nähdään taas ensi kerralla. Se on varma.